Kiitos paljon, arvoisa puheenjohtaja ja hyvät osakkeenomistajat niin täällä paikan päällä kuin siellä linjoillakin. No niin, aloitamme strategiasta. Ja meidän toiminnan tarkoitushan on edistää bio- ja kiertotaloutta jalostamalla pohjoisesta puusta tehokkaasti ensiluokkaisia tuotteita, eli sama tarkoitus kuin koko Metsä Groupilla. Meidän visiomme on innovatiivisten ja vastuullisten kuitupohjaisten pakkausratkaisujen halutuin toimittaja, joka luo arvoa asiakkaille maailmanlaajuisesti. Ja tässä on jokainen sana on tarkkaan harkittu. Haluamme, että asiakkaamme näkevät meidät innovatiivisina, vastuullisina ja toimitamme kuitupohjaisia pakkausratkaisuja ja haluamme olla siellä paalupaikalla meidän asiakkaiden silmissä ja toimimme globaalisti luoden arvoa meidän asiakkaille. Meidän strategia yhdellä lauseella on kasvaa kuitupohjaisissa pakkausmateriaaleissa ja uudistaa teollisia toimintoja, ja tätähän me olemme viimeisinä vuosina innokkaasti tehneet. Me toteutamme meidän strategiaa strategisten ohjelmien kautta ja avulla, eli kaikki tekeminen on linkissä näihin ohjelmiin, jotka ovat ensiluokkainen toimija, tehokas innovointi, turvalliset ja tehokkaat toiminnot ja orgaaninen kasvu, edelläkävijä vastuullisuudessa ja motivoitunut työyhteisö. Ja tässä mainitut tai listatut megatrendithän ovat sellaisia trendejä, jotka tukevat meidän liiketoiminnan kasvua. Ja Metsä Board keskittyy asiakkuuksiin, jotka hyötyy eniten meidän tuotteiden korkeasta laadusta ja suorituskyvystä. Ja tässä on vasemmalla meidän taivekartonki, mihin loppukäyttöihin meidän taivekartonki jakaantuu, eli ruoka ja ruokatarjoilu on reippaasti yli 50%. Sitten muut kuluttajatuotteet, lääkkeet, kosmetiikat ja tämän tyyppiset jokapäiväiset kuluttajatuotteet ovat sitten noin 30%, 40% lähes, ja graafinen loppukäyttö on sitten pienempi. Valkoiset kraftlinerit olemme myöskin hyvin lähellä kuluttajaa, eli noin 70% meidän tuotannosta menee vähittäiskaupan erilaisiin ratkaisuihin, myymäläpakkauksiin ja myyntitelineisiin, ja sitten muita kuluttajatuotteita, elektroniikkaa menee tuommoinen reilu 10% ja verkkokaupan tuotteisiin sitten vajaa 10%. Meillä tuotanto on täällä Pohjolassa, Suomessa ja Ruotsissa. Tällä hetkellä vielä 8 tuotantolaitosta, mutta kun TAKO-päätösten mukaan sulkeutuu, niin sitten 7 tuotantolaitosta, eli 1 Ruotsissa ja loput täällä Suomessa. Euroopasta tai Eurooppa, Lähi-itä ja Afrikka-alueelta viime vuonna tuli noin 67% meidän liikevaihdosta, Pohjois-Amerikasta ja jonkun verran myös Etelä-Amerikasta 27%, ja sitten Aasia on meille pienempi markkina-alue. Meidän kartonkikapasiteetti kaiken kaikkiaan on noin 2,1 miljoonaa tonnia, joka ei sisällä TAKOn kapasiteettia. Ja sellu- ja kemiherretuotantokapasiteetti on noin 1,7 miljoonaa tonnia. Ja tässä muistutuksena, että omistamme Metsäfibrestä 24,9%. No sitten viime vuoteen. Viime vuosi oli haastava, niin kuin tuossa jo puheenjohtajakin totesi. Meidän kartonkien toimitusmäärät kasvoivat noin 7%, mutta hinnat tulivat alas noin 10%. Tuotantomme oli vähän yli 1,5 miljoonaa tonnia ja toimitukset jonkun verran alhaisemmat, eli varastot siis nousivat jonkun verran viime vuonna. Eli tuotanto kasvoi vuodesta 2023, mutta käyntiasteet olivat edelleen alle kapasiteetin. Inflaatio hidastui, mikä oli toki hyvä asia, mutta kustannustaso pysyi korkeana, ja kustannustasohan on tällä hetkellä selvästi korkeammalla tasolla kuin esimerkiksi ennen pandemiaa. Ja kannattavuutta rasittivat useat meistä riippumat tapahtumat, jo puheenjohtajan mainitsema biotuotetehtaan räjähdysonnettomuus Kemissä, joka vaikutti meidän lainerituotantoon, ja sitten myöskin nämä poliittiset lakot keväällä. Osakkuusyhtiö Metsäfibren tulososuus oli tappiollinen, mutta kuitenkin taloudellinen asema on edelleen hyvä, ja
hyvä näin. Se on hyvä tästä kun lähdetään eteenpäin, niin hyvä ponnahduslauta. No, alhainen kuluttajakysyntä ja lisääntynyt kilpailu näkyy meidän toimitusmäärissä. Siinä nähdään noin huippuvuodet 21 ja 22, jolloin käytännössä kapasiteettimme oli täyskäytössä, mutta sitten 23 ja 24 kapasiteettien käyttöaste oli siellä 75–80% välillä. Viime vuosi sinänsä alkoi pirteästi. Ensimmäinen kvartaali oli vielä kohtalaisen hyvä niihin lakkoihin asti, mutta sitten sen jälkeen kysyntä oli hiljaisempaa. Ja kuluttajat on vielä varovaisia ostopäätöksissä. Niin kuin tuossa totesin, me olemme hyvin lähellä kuluttajatuotteisiin, kun meidän kartonkeja ja lainereita menee, niin kuluttajien varovaisuus sitten näkyy meidän tuotteiden kysyntänä. Lisääntynyt kilpailu niin täällä Euroopan sisällä kuin myöskin sitten globaalisti on tietenkin kiristänyt tätä tilannetta kaiken kaikkiaan ja erityisesti tuolta Aasiasta suuntautunut taivekartonkin vienti on lisääntynyt merkittävästi sellaisille alueille, johon Euroopan toimijat, mukaan lukien me, olemme aikaisemman eurooppalaisen ylikapasiteetin toimittaneet, eli Lähi-itään, Turkkiin, Latinalaiseen Amerikkaan. Nyt juuri näillä alueilla kiinalaiset ovat merkittävästi lisänneet vientiään. Ja näin ollen meidän viime vuoden tulos ei mitään suurempia hurraahuutoja kyllä synnytä. Eli meidän sijoitetun pääoman tuotto oli ainoastaan tuolla 3% tasolla, kun tavoite on olla siellä yli 12. Mutta sitten mikä alleviivaa tätä meidän taloudellista asemaa, niin kuitenkin nettovelka suhteessa vertailukelpoiseen käyttökatteeseen pysyi tämän meidän kattotason alapuolella, eli alle tuon 2,5 ollen noin 2. Vastuullisuus on meille ja erityisesti meidän asiakaskunnalle tärkeä asia, ja se on meille myös tärkeä kilpailuetu ja kilpailutekijä. Viime vuonna saavutimme tämän AAAn CDP:n arvioinneissa, kun arvioidaan ilmastonmuutosta, meidän toimia liittyen ilmastonmuutokseen, metsiin ja vesiturvallisuuteen. Työtapaturmataajuudessa saavutimme erittäin hyvän tuloksen. Toki jokainen tapaturma on liikaa, mutta meidän tapaturmataajuus oli 3,4, kun toissa vuonna se oli 6,1. Hyvä kehitys sillä puolella. Sitten julkaisimme useita todennettuja elinkaariarvioita meidän kartonkien vaikutuksesta pakkausten hiilijalanjäljen vähentämiseen, ja tätähän on jatkettu myöskin tänä vuonna. Ja siirtymä kohti fossiilittomuutta, eli tähän tavoitteeseen, että vuoteen 2030 mennessä meidän tuotteet ja tuotanto on fossiilitonta, niin jatkoimme sitä muun muassa Kyrön uusitulla turpeenilla ja Simpeleen kartonkoiden modernisoinnilla, joka on siis tällä hetkellä käynnissä ja valmistuu tänä vuonna. Niin kuin totesin, niin asiakkaille tämä vastuullisuus on tärkeää ja sen tähden tätä vastuullisuustyötä toki tehdään. Useat brändiomistajat ja myös vähittäiskauppiaat tai kaupat tavoittelevat niin tilannetta, että 100% tuotteista on joko uudelleen käytettäviä, kierrätettäviä tai sitten lopulta kompostoituvia pakkauksia. Meidän asiakaskunnassa tämmöisiä niin kuin kehityksen vetureita on uusiutuvien pakkausmateriaalien lisääminen, eli toisin sanoen muovin korvaaminen uusiutuvilla pakkausmateriaaleilla. No kaiken kaikkiaan sitten materiaalikäytön vähentäminen, ja siinähän Metsä-Board on ollut suunnannäyttäjä ja edelläkävijä jo monta vuotta, oikeastaan vuosikymmentä näillä meidän kevyillä kartongeilla. Vastuullinen hankintaketju on tärkeää tietää, mistä tuotteet tulevat, ja mehän tiedämme kannolle saakka, mistä meidän tuotteemme tulevat tai raaka-aineemme tulevat, ja se on myöskin meidän asiakaskunnalle tärkeä asia. Ja hiilijalanjäljen pienentäminen ilman muuta 4. tärkeänä driverina, pontimena tuolla asiakaskunnassa.
Tässä näkyy meidän investoinnit viimeisen 5 vuoden aikana, eli investointeja on tehty yli miljardin euron edestä. Viime vuonna 175 miljoonaa, joista noin 70% oli kasvuun ja kehitykseen ja 30% huoltoon ja kunnossapitotyyppisiin investointeihin. Ja arvio tämän vuoden investoinneista on jonkun verran maltillisempi kuin viime vuonna, eli arvio on 100–150 miljoonaa. Ja näiden viimeisten 5 vuoden aikana investoinneilla on parannettu energiaomavaraisuutta, edistetty fossiilitonta tuotantoa ja kasvatettu kartonkikapasiteettia aivan strategiamme mukaisesti. Ja meillä on käynnissä päätettyjä investointeja, ehkä merkittävimpänä tämä Simpelen kartonkitehtaan investointiohjelma, taivekartonkikoneen uusiminen, modernisointi, noin 60 miljoonaa euroa valmistuu syksyllä. No sitten Kyrön kartonkitehtaalla meillä on esisuunnitteluvaiheessa barrierkartongin laadun parantamiseen tähtäävä investointi. Husumin sellutehtaalla seuraavana vaiheena suunnittelemme uutta sellunkuivauskonetta. Siellä on 2 vanhaa konetta ja ajatus ja tarkoitus olisi korvata nämä 2 vanhaa konetta yhdellä uudella, ja se on myöskin esisuunnitteluvaiheessa. Ja sitten Husumin kartonkitehtaalla jo puheenjohtajankin mainitsema yhteisprojekti Metsä-Tissuen kanssa, jossa tutkitaan mahdollisuutta tämä lainerikone, kartonkikone numero 2, niin kääntää sitten ruokapakkauspapereihin ja tiivispapereihin. Ja tähänkin liittyvä esisuunnittelu on aloitettu tässä alkuvuonna. Mutta näillä investoinneilla myöskin edistetään tähän fossiilittomaan tuotantoon siirtymistä vuoteen 2030 mennessä. Eli meillä on jokaiselle tehtaalle suunnitelmat, miten siihen päästään. Investointejahan se edellyttää. Ja olemme hyvin tässä vauhdissa, mikä tavoitteeksi on asetettu. No sitten lyhyesti markkinatilanteesta ja kilpailukyvyn varmistamisesta. Pakkaamisen tarve kasvaa, eli olemme kasvavilla markkinoilla. Ja tietysti globaalin pakkausmarkkinan arvohan on valtava, 1000 miljardia, yli 1000 miljardia taalaa. Ja vuosittainen kasvuvauhti tälle koko kakulle, joka tuossa on esitetty, niin on ollut noin 4%, joista siis kartonki on 32%. No sitten jos verrataan ja katsotaan tuota kartonkeja vähän tarkemmin, niin kotelokartongeissa nopein kasvu on arvioitu olevan taive- ja tarjoilupakkauskartongeissa, eli taivekartongeissa noin 4%, ja sitten näissä tarjoilupakkauskartongeissa, eli FSP:ssä noin 4,2%. Eli se on enemmän kuin nämä muut kartonkilajit, kilpailevat kartonkilajit ovat. Eli olemme kasvavalla markkinalla ja siihen tietysti varaudumme. Mutta markkinatilanne on juuri nyt, tai viimeiset 2 vuotta ollut haastava, niin kuin tuossa jo aiemmin totesin. Eli tämä Aasian kasvanut kartonkikapasiteetti, en enää sitä uudelleen läpikäy, mutta se on kiristänyt tätä tilannetta. No sitten kustannustaso, niin kuin totesin, kustannustaso on korkeampi kuin se oli ennen pandemiaa, ja se on sitten vaikuttanut meidän kannattavuuteen myös. No sitten kuluttajien epävarmuus, johon varmasti myöskin nämä geopoliittiset jännitteet ovat vaikuttaneet tai ovat vaikuttamassa, niin se epävarmuus on vaikuttanut myöskin meidän liiketoimintaan. Ja sitten USA mahdolliset tuontitullit, niistähän nyt ei vielä osaa meidän tuotteiden osalta sanoa, että tuleeko sellaisia ja onko sitten vastatoimia tai näin, mutta tämmöistä epävarmuutta se kuitenkin herättää. No sitten kannattavuuden ja kilpailukyvyn varmistamiseen, niin kuin jo alussa totesimme, keskitymme asiakkuuksiin, jotka eniten hyötyy tästä meidän korkeasta tuotelaadusta ja palveluista ja vastuullisuudesta. No investointeja on paljon tehty viimeisten vuosien aikana ja nyt sitten ne pitää täysimääräisesti hyödyntää. Muun muassa Kemin lainerikapasiteetin kasvattaminen, mikä saatiin valmiiksi vuonna 2023 loppupuolella, ja samoin Husumin
taivekartonkikapasiteetin kasvattaminen, joka saatiin projektina valmiiksi 23 vuoden lopussa, niin nyt sitten kiihdytetään nämä molemmat investoinnit sitten täyteen lentoon. No, korkea kuitu ja energiaomavaraisuus on tietenkin hyvä kilpailuetu, ja sellainen meillä on. Ja viime vuonna, samoin kuin toissa vuonna sitten, jouduimme, kun kysyntä ei vastannut tuotantokapasiteettia, niin myöskin sopeuttamaan tuotantoa ja joillakin tehtailla sitten myöskin lomautuksia. Lomautuksia nähtiin ja niitä jatketaan myös tänä vuonna, mikäli kysyntä heikkona jatkuu. Ja sitten viimeisimpänä tänä vuonna ilmoitettu asia, eli Takon kartonkitehtaan sulkeminen toisen vuosineljänneksen loppuun mennessä ja Kyrön kartonkitehtaan toiminnan tehostaminen. Ne ovat päätettyjä asioita ja nyt toteutusvaiheessa. Ja sitten tähän loppuun jo puheenjohtajankin mainitsema osinkoehdotus yhtiökokoukselle, hallituksen esitys yhtiökokoukselle, eli 7 senttiä osakkeelta, joka vastaa 98% nettotuloksesta. Puheenjohtaja, hyvä kokousväki, arvoisat osakkeenomistajat, tässä oli esitykseni ja loppuun vielä yhteenveto. Eli viime vuosi jäi odotuksia heikommaksi. Kun lähdimme vuoteen 2024, niin oletimme ja odotimme, että tilanne 2023 vuoteen verrattuna paranee. No, jonkun verran kysyntä paranikin, mutta kannattavuudelle ei niin käynyt. Eli markkinatilanne pysyi haastavana. Ja kannattavuuden ja kilpailukyvyn varmistaminen ja edelleen parantaminen on tietysti meidän prioriteettilistalla korkealla tänäkin vuonna. Mutta sitten hyvä tähän loppuun mainita, että nämä pitkän aikavälin kasvun ajurit, jotka tuossa äsken läpi kävin, niin ne ovat edelleen voimassa ja kasvumarkkinoilla me toimimme.